ystävät. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu Teletappi-väki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Teletapit telmimään. Teletapit telmimään. Diivitaavi. Diivitaavi. Hipsu. Hipsu. Laala. Laala. Pai. Pai. Teletapit. Teletapit. Sanovat hei. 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 Iso hali. Upsis! Minne Teletapit menivät? Eräänä päivänä Teletappimaassa Teletapit sanoivat hei. Hei, Teletapit sanoivat hei. Ensin Diivitaavi sanoi hei Hipsulle. Hei, hei, Hipsu. Oi. Hei, hei, Diivitaavi. Bum. Iso hali. Iso hali. Sitten Hipsu sanoi hei Laalaalle. Oi. Hei hei Laala. Hei hei Hipsu. Bum. Bum. Iso hali. Iso hali. Iso hali. Laala sanoi hei Paille. Oi, iso hali. Iso hali. Mutta Pai ei voinut sanoa kenellekään hei. Oi, Pai ei kukaan hei. Oi. Pai sanoo hei. Ai, Pai sanoo hei. Dup. Hei hei Diivitaavi. Hei hei Pai. Iso hali. Iso hali. Iso hali. Oi, iso hali. Yeah.
Teletavi. Ai. Kiva leikkiä päiväkodissa kavereiden kanssa. Liisa on mun hyvä kaveri. Me tutustuttiin täällä päiväkodissa. Leikittäisiinkö pikku palikoilla? Joo. Jaa! Meistä on kiva leikkiä palikoilla. No niin, tulkaa kaikki maalaamaan. Kuka haluaa laittaa essun? Istu vain siihen. Me tehdään kädenjälkiä. Me istutaan kavereiden kanssa. Liisa, mitä väriä sä haluat? Violettia. No ota siitä. Se tuntuu liukkaalta, ihan kuin liima. Ja aika kylmältä. Tulkaa pesemään kädet. Minä painan käden tähän. Oranssi on mun lempiväri. Tää on meidän, Olivia. Joo. Kiitos. Ole hyvä. Me leikataan kädenjäljet irti. Ja seuraavaksi laitetaan kaikki kädet yhteen. Me liimataan kädenjäljet ympyrään. Nostetaan sitä vähän. Nyt se ripustetaan kattoon. Vau, katsokaa. Se on ystävyysympyrä. Nyt se ripustetaan kattoon. Vau, katsokaa! Se on ystävyysympyrä. Hei! Teletapit olivat kävelyllä. Pai näki jotain. Ai, katso. Se oli kukka. Sitten Laala näki jotain. Oi, katso! Se oli toinen kukka. Toinen kukka. Hei kukka. Hei kukka. Sitten Hipsu näki jotain. Hipsu. Katso. Se oli tosi iso kukka. Tosi iso kukka. Hei, iso kukka. Ja sitten Tiivitaavi näki jotain. Hän ei nähnyt yhtään kukkaa. Katso. Ei kukkaa. Ja sitten tuli paljon kukkia. Paljon kukkia. Teletapit pitävät kukista. Ja teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Oi, iso hali.
iso halli. Teletapit nukkumaan, teletapit nukkumaan. Hei hei, Tiivitaavi. Hei hei. Hei hei, Hipsu. Hei hei. Hei hei, Laalaa. Hei hei. Hei hei, Pai. Hei hei, teletapit. Hei hei. Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Kastelukannu. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapi. Hei hei! Teletapit telmimään! Teletapit telmimään! Tiivitaavi! Tiivitaavi! Hipsu! Hipsu! Laala! Laala! Pai! Pai! Teletapit! Teletapit! Sanovat hei hei! Hei hei! Iso halli! Upsiist! Minne teletapit menivät? Tiivitaavi, Hipsu! Laala!
Oi! Lala! Katso! Hei, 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 hei! Hei, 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 hei! Mistä me löydettäisiin kastelukannu? Minä autan isoäitiä. Me kastellaan tomaatteja kasvimaalla. No näetkö sinä kastelukannuasi? Siellä se on. Hyvä. Haluatko kaataa veden itse? Me täytetään kastelukannut. Onpa se täynnä! Paljonko vettä laitetaan? Se tulee ihan täyteen. Selvä. Mene edeltä. Mitkä tomaatit kastelet ensin? Ai nuo. Okei, näytä miten se tehdään. Sinä kastelet maata, joten juuret kastuvat. Sitten vesi menee juuria pitkin ylös suoraan kasville. Se tyhjenee. Se kasvaa nyt hyvin. Se on nyt täynnä. Se on melkein tyhjä. Me tehtiin se. Hei hei! Hei hei! Oi! Oi! Uudestaan! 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 Hei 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 hei! Hei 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 hei! Minä autan isoäitiä. Me kastellaan tomaatteja kasvimaalla. Eräänä päivänä Teletappimaassa jotain tupsahti jostain kaukaa. Hei! Oi, mikä tuo on? Se oli kastelukannu. Kastelukannu! Pai kasteli kukkia kastelukannulla. Kastelee kukkia. Pai kastelee kukkia. Se oli kai taikakastelukannu. Taikakastelukannu! Hei Lala! Hei Tiivitaavi! Hei Hipsu! Hei hei! Hei hei! Pai! Pai kasteli Laalaan palloa. Pai kastelee palloa. Katso, se on tosi iso pallo. Pieni pallo. Pai kasteli Tiivitaavin kassia. Ai! Pai kastelee kassia. Pai kastelee Tiivitaavin kassia. Ai! Ai! Katso! Oi, kassi! Sitten Pai kasteli Hipsun hattua. Oi, Pai kastelee Hipsun hattua.
Kastele hattua! Ai! Kastele hattua! Ja sitten vesikannu katosi. Tiivitaavin kassi. Teletapit pitävät lätäköissä loiskimisesta. Yeah! Iso hali! Iso hali! Iso hali! Ja teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Tosi iso hali! Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Ei! Ei! Hei hei, Tiivitaavi. Hei hei. Hei hei, Hipsu. Hei hei. Hei hei, Laala. Hei hei. Hei hei, Pai. Hei hei, teletapit. Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Hei hei!